laulettuaan kiitosvirren he lähtivät Öljymäelle. Silloin Jeesus sanoi heille, tänä yönä te kaikki luovutte minusta, sillä on kirjoitettu. Minä lyön paimenen maahan ja lauman lampaat joutuvat hajalle. Mutta kuoleista noustuani menen teidän edellänne Galileaan. Pietari keskeytti hänet ja sanoi, vaikka kaikki muut luopuisivat sinusta, minä en koskaan luovu. Jeesus vastasi, totisesti tänä yönä ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti kiellät minut. Pietari sanoi, vaikka minun pitäisi kuolla kanssasi, minä en ikinä sinua kiellä. Samaa vakuuttivat muutkin opetuslapset. Sitten Jeesus tuli opetuslasten kanssa Getsemane-nimiseen paikkaan ja sanoi heille, jääkää te tähän siksi aikaa, kun minä käyn tuolla rukoilemassa. Pietarin ja molemmat Sepedeuksen pojat hän otti mukaansa. Murhe alkoi nyt ahdistaa häntä ja hän joutui tuskan valtaan. Hän sanoi heille, olen tuskan vallassa, kuoleman tuskan. Odottakaa tässä ja valvokaa minun kanssani. Hän meni vähän kauemmaksi, heittäytyi kasvoilleen maahan ja rukoili. Isä, jos se on mahdollista, niin menköön tämä malja minun ohitseni. Mutta ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Hän palasi opetuslasten luo ja tapasi heidät nukkumasta. Silloin hän sanoi Pietarille, ettekö te edes hetken vertaa jaksaneet valvoa kanssani? Valvokaa ja rukoilkaa, ettette joutuisi kiusaukseen. Tahtoa ihmisellä on, mutta luonto on heikko. Hän meni taas etäämmäksi ja rukoili toistamiseen. Isä, ellei tämä malja voi mennä ohitseni minun sitä juomatta, niin toteutukoon sinun tahtosi. Palatessaan hän tapasi taas opetuslapset nukkumasta, sillä uni oli alkanut painaa heidän silmiään. Hän jätti heidät siihen, meni taas kauemmaksi ja rukoili kolmannen kerran samoin sanoin. Sitten hän tuli opetuslasten luo ja sanoi heille, yhäkö te nukutte ja lepäätte? Hetki on tullut, ihmisen poika annetaan syntisten käsiin. Nouskaa, nyt me lähdemme. Minun kavaltajani on jo lähellä. Jeesuksen vielä puhuessa tuli Juudas, yksi 12 opetuslapsesta, ja hänen kanssaan miekoin ja seipäin aseistautunut suuri miesjoukko, jonka ylipapit ja kansan vanhimmat olivat lähettäneet. Jeesuksen kavaltaja oli sopinut miesten kanssa merkistä. Se on se mies, jota minä suutelen, ottakaa hänet kiinni. Hän meni suoraan päätä Jeesuksen luo, sanoi, terve rabbi, ja suuteli häntä. Jeesus sanoi hänelle, ystävä, tätä varten sinä olet tullut. Silloin miehet astuivat lähemmäs, kävivät käsiksi Jeesukseen ja vangitsivat hänet. Yksi Jeesuksen seuralaisista ryhtyi vastarintaan, veti miekkansa esiin, ja iski ylipapin palvelijaa niin, että tältä irtosi korva. Silloin Jeesus sanoi hänelle, pane miekkasi tuppeen. Joka miekkaan tarttuu, se miekkaan kaatuu. Luuletko, etten voisi pyytää apua isältäni? Hän lähettäisi tänne heti 12 legioonaa enkeleitä ja enemmänkin. Mutta kuinka silloin kävisivät toteen kirjoitukset, joiden mukaan näin täytyy tapahtua? Jeesus sanoi sitten miesjoukolle, tehän olette lähteneet kuin rosvon kimppuun. Miekat ja seipäät käsissä te tulette minua vangitsemaan. Minä olen joka päivä istunut temppelissä opettamassa, ettekä te ole ottaneet minua kiinni. Mutta kaikki tämä on tapahtunut, jotta profeettojen kirjoitukset kävisivät toteen. Silloin kaikki opetuslapset jättivät hänet ja pakenivat. Thank you.
Öljypuussa tummin sävelin, laulaa lintu, laulaa, kun mies yössä astuu yksin, painuksissa päin. Se laulaa hiljaa viserrellen, tervehdellen, ja siihen mies seisahtuu yksin, painuksissa päin. Kasvot kalventuneet, silmät huomisessa, mustat huolesta, katsovat kohti taivasta, tähteä, öljypuun latvassa, ja lintu näkee ne ja vaikenee. Öljypuussa lintu hiljaa, oksien suojassa polvistunut mies. Mäen alla 11 uupunutta, lupauksiinsa nukkunutta. Aivan yksin luhistunut mies, kädet ristittyinä, valkoisina rystysistä hän polvillaan on kumarassa, maassa kasvoillaan viaton, ja silti kaikki maailman pahuus mustaan huppuunsa hänet sulkee, kuoleman tielle taluttaa. Ota pois tämä kalkki, ota pois tämä kalkki. Kuiskaus huutona hiljaisuutta nielee, ja öljypuussa lintu siihen yhtyy, murheellisin mustin sävelin. Se laulaa pienin äännähdyksin, katkonaisin soinnuin, vihellyksin. Mies nostaa päänsä, kuuntelee. Mäen alla 11 nukkuvaa. Mies tietää sen ja tietää huomisen, kun yksin kuolemaansa vaeltaa. Vain lintu, luojan luoma, laulusuu, seuranaan ja lohtunaan on yössä. Ja lintu laulaa, hiljaa kujertaa, sen kujerrukseen valo lankeaa, kirkas sokaiseva valo. Mies vaikerruksestansa raukeaa, niin kuin sinä isä tahdot. Uupuneena vihdoin rauhan saa. Mies on poissa, keihäin miekoin saateltuna poissa. Öljypuussa lintu aamuun valvoo. Sen laulu voimaa pyytää, luojaa palvoo. Rukoilemme. Jumala, sinä tulit pojassasi jakamaan meidän elinehtomme ja elämämme kriisitilanteet. Me kiitämme sinua tästä ja pyydämme. Anna meille anteeksi, kun väistämme vastuumme ja petäämme luottamuksesi. Kuule rukoushuutomme ja salli meidän kokea kaikessa pimeydessä ja taistelussa läsnäolosi. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.
Virran virran.